Mieti, miltä tuntuisi istua oman elämän ratin paikalla, eikä pelkääjän paikalla. Ootko kyllästynyt odottamaan vuoroasi, katsomaan kun muut ajavat ohi? On aika vaihtaa kaistaa ja nyt mä kerron miten. Bahtalo Founders Club on kiihdytyskaista, joka on rakennettu just sulle. Se ei ole mikään keskustelukerho. Me ei puhuta pelkistä unelmista ja kivasta tekemisestä. Me rakennetaan strategioita ja taktiikoita halutun lopputuloksen saavuttamiseksi. Founders Clubilla saat tarvittavat työkalut sekä verkoston, jolla murretaan lasikatot ja rakennetaan tulevaisuus. Tämä ei ole kaikille. Tämä on niille, jotka pystyvät sitoutumaan ja kohtaamaan myös vastoinkäymisiä ja ottamaan vastuun tekemisistään. Jos tunnistat itsesi ja koet, että paikkasi on ratin takana, klikkaa itsesi mukaan kommenttikentästä. Paikat viedään käsistä ja tää video on sun lähtölaukaus. Käytä se. Nähdään Founders Clubilla.